Jukolan viesti kilpailtiin viikonloppuna Paimiossa. Louna Jukola nimeä kantava kilpailu oli tähän mennessä suurin Jukolan viesti. Louna Jukolaan osallistui yli 18 000 kilpailijaa, joukkueita kilpailussa oli yli 3000. Venlojen viestin voittamani Ruotsiin Domnarvets Gymnastiko Idrottsförening joukkueelle ja Jukolan viestin voitti norjalainen Kristiansand Orienteringsklub. Kaarinalaiset edustivat kilpailussa kotikaupunkiaan muun muassa 162 talkoolaisen voimin. Aiheesta lisää ensi viikon lehdessä.